Toukokuussa tänne Tampereelle kokoontuu nuoria eri puolilta Suomea pohtimaan meidän kirkkoon liittyviä asioita. Pohdittiin yhdessä muun muassa sitä, mikä meidän kirkossa on hyvää, mitä voisi ehkä parantaa, miten kirkosta siis meille kaikille yhteinen koti. Tässä on meidän ajatuksia kirkosta. Toimintaa nuorilta nuorille. Ylitetään sukupolvien välinen kuilu. Madalletaan kynnystä, korotetaan hengellisyyttä. Me yhdessä olemme kirkko. Me ollaan tämän kirkon kasvattamia ja me halutaan osallistua myös sen kehittämiseen. Rakennetaan yhdessä Kristuksen kirkkoa.